Moi! Meitsi on Tepsu ja tänään opetan teille hieman pienryhmien vetämisen perusteita. Mennään katsomaan ensimmäistä esimerkkiä. Hei, sori ihan oikeesti, että mä oon myöhässä, mutta meillä oli niin hyvät kahvikeskustelut, että mä en voinut jättää yksinkertaisesti niitä väliin. Ja itse asiassa nyt kun tässä ollaan aloittelemaan, mä just huomasinkin, että mulla jäi itse asiassa raamattu ja raamismatsku tonne mun huoneeseen, kun mä tulin ihan suoraan tuolta kahvilta. Niin viittisikö joku teistä hakea? Hei, mikäs sun nimi oli? Mä oon Pete. Hei Kari, viittisit sä käydä hakemaan? Mun huone oli se viimeinen tossa käytävän päässä, niin se on siinä sängyllä jossain. Viittisit käydä hakemaan joku? Okei, kyllä mä voin hakea sen. Niin, siinähän sitä yritettiin vetää pikkuryhmätuntia. Mutta nyt tuli kyllä ohjaajalle muutama perustavaa laatua oleva virhe. Ensinnäkin tätä vaaditaan myös lapsilta ja nuorilta, että ole ajoissa paikalla itse nyt hyvänen aika. Ja se, että jos sinulta sattuu unohtumaan tavarat pois, mikä ei ole tietenkään toivottavaa, niin älä nyt laita pikkuisia hoitamaan jälkiäsi, vaan käyt sitten reippaasti juoksujalkaa itse hakemassa puuttuvat tavarat paikalle. Ja lisäksi se, että muistat ryhmäläisen nimet, niin se helpottaa tuota kommunikointia, ettei tarvitse sormella osoitella, vaan voit ihan nimellä kutsua. Että tämmöistä tällä kertaa. Katsotaan, miten se nyt sujuu. Mitenkäs se Jeesuksen ylösnousemus oikein menikään? No siis sehän on aika sellainen kinkkinen juttu, mutta että jos niinku Raamatusta katsotaan, niin täällä ihan selkeästi sanotaan, että Jumalalla oli helikopteri ja sitten saatanalla oli panssarivaunu ja sitten Jeesus kuoli. Sitten Jumala lähti taivaasta äkkiä helikopterin kanssa ja sanoi, No eihän se noin mennyt. No menipäs. No eihän mennyt. No menipäs. No eihän mennyt. No jos tiedät kerta paremmin, niin miksi et ottaa isosena? Ei selvitty ilman virheitä tälläkään kertaa. Tuossa videolla ohjaaja antoi aivan perättömiä vastauksia kysymyksiin. Sinun täytyy olla kyvykäs sanomaan, että en tiedä, ja vaikka että selvität asian ja kerrot sitten myöhemmin vastauksen. Koska tuollainen väärän informaation jakelu, se on todella huono juttu. Ja jos tajuat tehneesi virheen, niin sinun pitää myös pystyä myöntämään se. Koska videolla luulen kyllä, että ohjaaja tajusi, että hän ei ole aivan hajulla tästä asiasta, mutta väitti vain väittämistään vastaan. Ei näin. Katsotaan seuraavaa videota. Joo hei, tänään meillä on aiheena ystävyys. Katsotaan tosta yksi Raamatun kohta. Mut ihan ensiksi voitais niinku miettiä vähän sitä, että mitä ystävät teille merkitsee. Mitä ne teille merkitsee, mitä ystävyys on? No siis mulle ainakin ystävät on siis niinku kaikki kaikessa. Siis ei niinku yksinkertaisesti, siis mulla ei ole elämässä mitään muuta kuin mun ystävät, jotka on niinku siis kaikkein tärkeitä mulle, mitä. Siis mä en olisi niinku mitään, jos mulla ei olisi niitä ystäviä. Onhan se tietysti hyvä, että kysymyksiä esitetään, mutta varmaankin pitäisi nuorille myös jättää aikaa miettiä vastausta kysymykseen. Ja sittenkin kun aikaa siihen on annettu, niin annetaan myös nuorille puheenvuoro. Kyseisessä esimerkissä ohjaaja itse vastasi omaan kysymykseen ja vielä hyvinkin pitkästi. Siinä voi nuoret jäädä aika sanattomaksi. Katsotaanhan eteenpäin. Siis mitä piirteitä te arvostatte teidän ystävissä? Mitäs mieltä sä oot, Liinukka? No mun mielestä niinku rehellisyys ja luotettavuus. Tosi hyviä, joo. No onks teidän kaverit sitten rehellisiä ja luotettavia? Ja siis mun mielestä... Hei, jos vaikka annetaan Liinukan vastata. No ainakin tähän mun kaveri toi Tiina on niinku... Onks tää Tiina, joka seurusteli Jepen kanssa silloin? Joo on, just se Tiina. No silloin No mutta onko se vielä se Jepen kanssa? Ei, ne erosi tossa pari kuukautta sitten, kun niillä oli hirveä riita. Siinähän nyt oli aivan selvästi keskustelua jo virinnyt ohjaajan ja pikkuryhmäläisten välille. Mutta näissä tapauksissa on ensiarvoisen tärkeää, että otetaan kaikki ryhmäläiset huomioon ja annetaan kaikille mahdollisuus sanoa oma mielipiteensä. Ja lisäksi rohkaistaan myös sen mielipiteen sanomiseen. Toinen asia on, että pysytään siinä aiheessa, niin silloin saadaan pikkuryhmätuntiin varattu aika myöskin riittämään. Mutta eiköhän näillä ohjeilla päästä eteenpäin. Joten kaikki tässä tältä erää. Hyvää päivän jatkoa.